Tervetulleeksi Helsingin etsintä- ja pelastuskoirien pienimuotoiseen koiranäytökseen. Meidän esiintymiskoirat täällä tänään ovat, tai esiintyvät koirakot. Ohjaajana ensimmäisessä on Maika Borgström, koira Mikko. Mikko on puolalainen Pon. Sitten on Linda Korenius ja Jeppe. Jeppe on hyvin monirotuinen, saatte arvella mitä Jepestä löytyy. Tero Ramonen ja Otto. Otto on Suomen lapinkoira. Ja sitten on vielä Satu Syvänperä ja koirana hänellä on Tolleri, eli Novaskotian noutaja Jip. Pelastuskoirat on vapaaehtoisten, ihan tavallisten ihmisten omista koiristaan kouluttamia koiria. Ja nämä koirat me koulutetaan siihen pisteeseen asti, että me pystytään olemaan viranomaisten apuna etsimässä kadonneita ihmisiä. Te näette, että kaiken näköiset, kaiken rotuiset koirat sopii tähän oikein hyvin. Se mikä on tärkeintä, niin koiran täytyy olla koulutettavissa. Sen pitää olla ystävällinen, se ei saa olla vihainen toisille koirille, eikä tietenkään myöskään ihmisille. Että nämä on kaikki semmoisia koiria, että nämä tykkää hirmuisesti ihmisistä. Me koulutetaan näille tottelevaisuutta. Nämä on oikein mukavia, kivoja koiria käsitellä. Ja te näette, että menee tässä ihan tälleen nätisti toistensa läheltä, vierestä. Eikä niillä ole mitään ongelmia sen suhteen, että siinä on toinen koira. Se, minkä takia ihminen käyttää koiraa etsimään, on toi koiran erinomainen hajuaisti. Koira pystyy haistamaan tuommoinen 800 kertaa paremmin kuin ihminen. Että voitte kuvitella, että koiran maailma on ihan erilainen kuin ihmisen. Etsintätilanteessa hyvä pelastuskoira tekee tuommoinen 20-25 ihmisen työn. Nämä on todella erittäin hyödyllisiä, yhteiskuntahyödyllisiä kavereita nämä meidän koirat. Ja huomasitte tässä, että jokainen koira otti omaa vuoronsa, oman ohjaajansa käskyä ja lähti vasta sitten liikkeelle. Den samlar på svenska. Det där räddningshunden måste vara jättelydiga. Som ni ser här så, det där, så går de nära varandra och sen bryr sig om andra hundar. De ska vara vänliga mot människor. Som du ser här så Jippo hoppar över Mikko utan att Mikko bryr sig någonting. Någonting om Jippo hoppar. Ja sitten tosiaan sama suomeksi. Eli tuossa taisi vähän tapahtua sillä, että Satu käveli tämän mikkokoiran hännän päältä, niin sen takia mikkokoira meinasi lähteä, mutta siinäkään niin ei Mikolla ollut mitään sanomista muuta kuin, että täällä viitsi kävellä ihan hännän ylittää. Sitten me tarvitaan seuraavaksi laittaa... seuraavaksi ryömitään. Eli me opetetaan koirille todellakin tämä perustottelevaisuuskäsky, mutta sitten myöskin muutamia erikoisia, ja tämä ryömiminen on niistä yksi. Som ni ser här så där Jippo kryper. Räddningshund så kan det vara bra också att kunna krypa om man ska gå under något träd eller någonting som fanns eller i något rör på ruinerna eller någonting liknande. Sitten otetaan yksi ihminen, joka menee piiloon. Ja huomaatte, että koirat eivät näe. Ohjaajat eivät saa katsoa. Ja me laitetaan Maika piiloon. Ja nyt sitten tulee jännittävää, että löytääkö nämä meidän koirat piiloon menneen ihmisen. Tämmöistä me kaikkien niiden kanssa treenataan. Ja näette, että ne on ihan samannäköisiä nämä kolme roskista. Katsotaan kuinka käy. Onko se niin, että Tero ja Otto aloittaa? Me tehdään se. Ja tre roskissa nyt kun ei vendä. Kyllä sitten on. Otto hittaa. Huomasin, meni nämä joka tapauksessa on koiria. Eli mä pääsin sanomasta, että nämä on hyviä, ystävällisiä koiria. Mutta kaksi poikaa, niin aina voi joskus tulla. Mutta kuten huomaatte, niin työ jatkuu. Työ jatkuu siitä huomioon. Löysikö se? Onko se oikein roskis? Katsotaan.
sieltä. Oli se ikään roskasta. Okei, taputatte kotolle. Hyvä, kiitoksia. No niin, no jätetään sitten vielä uhri sinne hetkeksi odottamaan, miettimään. Ja sitten katsotaan, miten käy Sadun ja Jipo. No niin, Jipo löytää yleisö. Se oli ihan oikein. Hei. Ihmisiä on yleisössäkin. Onko se oikein raskas? Taisi olla. Hyvä, antaa aplodit Jipolle ja Sadulle. Kiitoksia ja seuraavaksi alkaakin sitten agiliti tuossa viereisellä kentällä. Ja jos teitä kiinnostaa tää pelastuskoira puoli, niin yllit hyppäsi tuolla renkaan väärästä välistä, eli rengas kuuluu opettavalta keskeltä. Koira päällä yrittää vähän oikoa. Ja päättäisikö huidana Jiina-liitossa, niin Soosa Hoppa Rally. Meillä on ringen on tummena, mitkä jenom ringen samman koiraa. Hieno suoritus myös Iikselle Rally. Hei, hyvä.